Ciao, meillä tervetuloa Yliveron pariin. Me ollaan heti aamusta. Mä oon just herännyt. Mä oikeastaan kävin vaan vessassa. Pesin kädet ja totuttelin ne hetken aikaa vähän kirkkaampaa valoa. Ja mä oon tässä kuvaamassa tälle videoa, että huomenta. En kärsi teidän takia. Tää ei meidän kärsimistä, tää on meidän kiva. Joo, eli huomenta ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan tosissaan Hunger Gamesia ja mä mietin, että mä voisin aloittaa semmosen survival-sarjan. Mut niinku ihan uuden, koska toi vähän fuckuppas ja se oli vähän epäaktiivista ja niin, no te ei varmaan tajuutta. Mut mä mietin, että mä voisin aloittaa sen yksi kaverin kanssa. 2-1, mut sillä olisi joku hieno serverin nimi. Tai 3. Molemmat. Siellä on serverin nimi ja mä pelasin kaverin kanssa. Eli toivottavasti te tykkäsitte tästä ideasta. Ehdotelkaa nimiä tonne alas ja ehdotelkaa vaikka joitain ihmisiä, kenen kaa mä voisin tehdä sitä. Mä harkitsin tosissaan yhtä vähän kauemmin tällä kanavalla ollutta henkilöä, joka ei ole nyt vähän aikaa ollut. Mutta niin mä harkitsen, että jos se voisi haluta tulla, en tiedä. Meillä on hänen kanssa kyllä yksi survival-servo jo perustettu itse, mutta se vähän fukuppas. Yllättäen. No, miksiköhän? Kröhömä. Mä olin taas epäaktiivinen mies. Ja totta. En tiedä. Oletko, jos mä laitan noin ledit päällä? Tuntuu, että niinku joku olisi ollut tuossa ovel silleen avannut sen ja puhunut mulle, mutta tuli hirveän creepin olosta. Joo, mut jatketaan. Se onkin omassa huoneessa tuossa vieressä. Mulla on muuten ledit, koska ne ei ollut kivoja. Niin kirkkaat, ne on täysin kirkkaa valkoiset tuossa ollut päällä sille. Please no. En halua kuolla. Kuolla valon. Onks niinku, jos sä näet liian niinku kirkasta valoa, niin voiko se kuolla? Mä tiedän, että kuulostaa tyhmä. Mä tiedän, että voi sokastua. Mutta voiko se niinku kuolla? Niinku for real. Mä kysyn tätä ihan tosissani. Sillä on kengät meillä. Ja 2 häiröni. Niin. Lähetäs pois. Koska musta tuntuu, että meillä ei ollut stikkejä, ei ollutkaan. Botski. Mä en ole vähän aikaa nyt onnistunut tekemään näistä stikkejä. Mulla on ollut monta kertaa muutama timantti ja ironi ja tälleen. Mä en ole onnistunut tekemään näistä stikkejä. Mä oon hirveen huono rikko botske. Kiitos koira. Kiitti kun teleportaat mua päin. Keksittekö mitään kettumaisempaa kuin näin pienessä paikassa meneminen? Ja töksy nyt sen, olisi pitänyt mennä rikki. Miks mä käytän 1.8.4? En tiiä. Musta tuntuu, että niinku kaikilla mulla versioilla se toimii. Ja sit mä sanoin, joo, ei vittu toimi. Oh my god. Mä halusin tosissaan paremman miekan, sit mä pystyisin enchanttaa sen. Nyt mä en viitti enchanttaa, et jos sieltä tulisi joku hyvä enchantti, niinku kun mä oon tehnyt sen, niin sit mä sanoin, että no voi vittu, ei oo leveli. Mut tervetuloa uusille katsojille. Ja täällä on näköjään häkkeri. Me ei olla oikeastaan oltu tappelemassa vielä kunnolla yhtään. Mä oon backstabannut yhden ihmisen. Ja se oli aika surullinen backstabbi. Nyt voin huomauttaa, että taas FPS vähän droppaa, jos ette huomannut. Olen meinaan taas tällaisessa semisossa kylässä ja mun FPS ei oikein tykkää. Mä zoomaan ja mulla on normaali FPS. Eli se oli aika pieni äsken. Pitäisikö etsiä suplia vai? Joo, kai, en mä tiedä. Mä etin vielä niitä stikkejä ihan vaan sen takia, koska mä en tosissaan haluaisi kuolla. Vaan mä haluaisin pistellä ihmisiä. No täällä näyttää olevan ollut ihminen. Hei, siellä on ihminen. Wow, se on hyvä kama. Jep, mulla ei ole mahdollisuuksia. Älä käänny. Joo! Oh.
Älä please roasta mä. Mulla on yksi opetontakin. Kun toi bowspam. Jos mä olisin enchantannut ja sä olisit ottanut chestplatein pois samaan aikaan. Mä olisin voittanut. Ei! Mä tiedän, että sä vedät sen hienon jutun. Ouch. Miksi mä pysähdyin? En tiedä, mutta toisottu aika helvetisti. Au. Mä tiedän, että sä bova 3, 2, 1 nyt rupee bova. Eikö? What? Miten niin mukaan? Ja nyt tulee yksi hitti muuhun. Ei. Häksääks tää? Jostain syystä vähän tuntuu siltä. Ouch. Me piilo. Hihi. Ahaa, toi sai semmosen Iron Miekan. Tollin. Mä lähden vaan pakkoon. Mä koitan saada tästä silleen hyvän taktiikan aikaiseksi. Mä tiedän, että jätkän tykkään jostain syystä targettaa mua. En tiedä miksi, mutta... Se on vähän tyhjä. Ouch. Ah, se osu sarvi. Oh, nice! Päästiin läpi. Tapelkaa. Pois. Nyt mennään tänne. Ouch. Se esker nousi, josta mä oon sille, ouch. Yes! Kombo. GG, kiitti kun katsoit, tää oli vähän tylsimpi episodi. Mutta tää onnistui tosi tosi hyvin. Me saatiin ehkä 3 tappoa tässä. Ei, me saatiin vaan 2. Nice. Mutta tää oli tällainen tiedotusvideo enemmänkin, että niinku millaista videota haluatte. Ja mä otan kaikenlaisia ehdotuksia vastaan kuitenkin, että mä ajattelin kuitenkin, että mä teen survivalia Hunger Gamesia, että niinku silloin kun ei oo oikeesti aikaa, niin mä teen survivalia ihan vaan sen takia, koska mulla kestää enemmän aikaa kuvata Hunger Gamesia kuin survivalia. Jos mä teen survivalista 20 minuuttia video, niin hyvällä tuurella mä kärkeisin tähän siinä niinku ehkä puolikkaan Hunger Gamesin onnistuneesta. Joten kiitos kun katsoitte seuraavan videon, se olisi ciao.